Aha, semmoista setsuuria sepää. Minä kävin kirkolla. Kirkolla kävin. Pasko, mutta sattu avuaan näitä. Että niissä niillä kävin kirkolla. Huomenna puottu, ei tuossa vielä paljon ollut. Perkeleen pasku. Nyt muuten työntää ensi yönä taas pasku. Mä pitäisikö ne puottu tuo paska pois? Perkeleen paska. Vittu! Pitää tämä ajaa pois. Perkele tuolla. Mulla on hanska. Otan ja lapien ja työntelen tuon paskan tuota katoa. Muu otan nyt tässä. Hommassa. Minäkin paska. Tavattu lapia ja tyrkkiä sille. Se on taas niin pituusti sitä paskua. Tuo piuppa tässä saatana. Paska. Minäkin paska. Missä? Perkele tuo norpa. Minun on tätä pasko. Niin paljon harmia tätä paskasta. Saatana on kyrvästä. Tuo se katkas, se on pelkä. Voi vittu! On perkele kyrpä paskama. Se tappaa pelkä. Saatana on. Se tappaa. Särkki on joka. Paska! Jonne joutuu vaan imeen. Helvetin. Pilkkar perkele! Lapia en minä en kestä. On perkele! Paskamakkeita saat. Helvetin lisva saat. Perkele. Tuo vienti saa. Paska. Imeke paska. Särkki on paska joko. Ei jumalata. Saatana se katkas. Ei perkele aina. Pillu arma. Ei saatana aina. Ei pillu arma. Perkeleen paska. Imeke kyrpä. Vittu imeke paska. Saatana. Voi pillun karva nähän paskankaan. Ne valtavasti tuossa. Työntää tuota huomenna tyhjentämään. Perkele! Paskan kanssa ihmeissään tuolla.
vastankaan. Lisva perkeleen paskan kanssa. Imeken vitun paskan. Tää huomenna tuohon laitto. Tänään saatana ruppemmin. Perkele lisvan kanssa. Saatana. Ja nyt se vienti nuo kellet. Tuommoiseksi. Saatana lisva. Paska visvan niin teki tuu. Imeke paska visva. Saatana. Tää huomenna otto. Tuo tyhjenten nuoren perkeleen paska, saatanan vitun paska, vittu. Lisva. Imeke paska. Perkele. Lisva helvetti. Kaikenlaista lisvua pitää olla. Se vienti se pitää tuo tyhjente. Ruppa ennen tännän paskan kanssa. Saatana paskoo sana ajo koko päivä. Kyrpä pillu paska. Tää vette pellolle tuo. Tuohon jätäjä. Tää huomenna estää tuonne kehto. Ei. Tiiä mitenkä paljon se nyt sitä lisvua työntää sinne. Kasassa saatanan paskan kanssa. Imeke paskan kanssa saatan. Lisvan kanssa perkele. Lisvo saatana passa. Vihon viimeinen paska. Paska näin.